Nyt kävellään, mutta kohtapa ei enää. Kesäksi tässä tuumitaan kulkuneuvoa. Aivan, autoapa tietenkin. No niin, siinä on muovikorinen saksalainen jokamiehen auto P70 Zwickau, maahantuojan Oy Autoala AB:n myymälässä. Kaikki mukavuudet, kuten suurissakin vaunuissa. Ja entä sitten vaihteisto? Se on perin helppo käyttää. Oho, pakkanen taitaa nipistellä. Ja mikäs tuonne lumen alle on joutunut? P70 taitaa olla, mutta ei hätää mitään. Omistaja näyttää rauhalliselta. Kas niin, niinhän tuo lähti kuin kesälläkin. Sekin on tämän vaunun vahvimpia puolia. Eikä tuo lumikaan haittaa tee, kun etupyörät vetävät ja kiirettäkin voi pitää. Ketterä on liikenteessä farmarimallikin, jonka saa retkellä vaikka makuuvaunuksi. 22 hevosvoimaa kiihdyttää vaunun nopeasti vaikkapa 90 kilometrin tuntivauhtiin. Ja kyllähän muovi kestää. Tässä mennään oven yli. Mitenkähän peltin olisi käynyt. Kolarin sattuessa tämän korjaus käy näppärästi ammattimieheltä, joita on jo joka puolella maata. Ja jos hullusti käy, niin uusia osia löytyy heti. Ja helposti käy niiden kiinnittäminenkin. Ja niin pääsee auto takaisin liikenteeseen. Muovikorinen P70 Zwickau, eli suomalaisittain Vitska, on Saksan autoteollisuuden viimeisin voimakas askel ja auto, jonka myös saa. Pieni kulutus on tämän auton valttia nyt kalliin polttoaineen aikana. Noin 7 litraa 100 kilometriä kohti vie 4 henkilöä jo hyvin halvalla. Tankkiin mahtuu 30 litraa, joten eipä matka paljoa tule maksamaan. Ja se nostaa myös ajajan huulille hymyn. Onhan autokin halvinta hintaluokkaa. P70 tunnus on jo vallannut Suomenkin maantiet.